Tästä myös pieni esittelyvideo. LMC autoja. Oikeesti sitten aika siistinä pysynyt laite. Aloitetaan heti renkaista. Kitkärenkaat, hyvin pintaa. Automaattiset portaat laittaa käyntiin, niin se menee takaisin sisään, ettei unohdu ja revi mukanaan sitten kaikkea. Siinä on pari lommoa. Tuo likaa justiinsa ajettiin se tuohon noin ja tuolla on pesupaikka niin täynnä, ettei sinne saa autoa vielä heti. Siellä näkyy pieni halakealla ja siinä. Ei mitään pahaa. Pakko mennä vähän kauemmaksi. Tämä on yllättävän iso auto. Ja vieläpä B-kortilla saa ajaa. Se on kyllä harvinaista. Olkaa erittäin asiallinen, kehtaa hyvinkin ajeilla. Otetaan sisältä. Se on erityisen nättinä pysynyt. Tosiaan tää on vielä aivan vankka. Ei anna periksi niin kuin näissä vanhoissa vähän tahtoo jo usein olla. Ovessa hyttysverkko. Penkit on verhoiltu aikanaan valkoisella nahalla. Tosi hienot. Ja täällä on tosi freessi haju täällä autossa. Se huomaa heti kun astuu tänne autoon. Niin erittäin asiallinen. Tästä on meinaa sit oikeesti pidetty huolta. Vaikka me yleensä myyään siistejä autoja, mutta tää on kyllä ihan ylivoimasti siistejä kaikista mitä meillä on ollut. Ja kaikki mitä näkyy videolla niin kuuluu mukaan. Ne tuli auton mukana ja mulla ei oo tarkoitusta niitä pitää mukana. Jopa jääkaappi oli siisti. Ei haise pahalta. Eikä semmoista. No nämä mitä näette, nämä osat niissä on kangasmaalilla maalattu. Ei yhtään hullumpi. Ja tosiaan kääntyvät penkit, molemmat kääntyy. Oi ja mikä hienointa niin on nuo ohjaamoikkunasuojat saa pimeäksi täältä hytistä asti. Tuo paljon tilaa, voin kertoa jo kokemuksesta. No, peruutuskameraa ja Bluetooth-soitin. Ja sitten joku näissä facelifteissa on, niin tää kuljettaa turvavyö rupeaa tuosta rispaantumaan. Ei oo kummallinen hommasta hommata uutta, kun se tulee jossain kohtaa eteen. Tuulilasi oli tosiaan ehjä ja ajolle erittäin hyvä, eihän tässä kilsojakaan ole juuri. 120 tonnia, täällä on aina pidetty tonne kosteuspalloja ja täällä on sit hupiakku täällä kätevämmässä paikassa, että se ei ole täällä tuolla penkin alla. Se on siellä ja se on iso akku, 152 amperituntia, jos sen väärin muista. Kaksinkertainen tavalliseen nähen, sillä saa kauan katsella. Jopa telkkaria, jos semmonen kiinnostaa. Romekästi on ja se tulee mukana ja tää toimii ihan 12 voltin sähköllä, että pystyy kahtoa vaikka ei ois karavaani alueella. Niin. Tilava vessa ja suihku. Hienossa kunnossa. Eikä ihme kyllä haise mitenkään kamalalta.
tuotteille tilaa ja sulakeboksia ja sellaista. Keittiö on tosi mukavassa paikassa. En tiedä näkyykö se videon välityksellä, mutta tää on todella valoisa auto. Nämä on yleensä vähän semmosia hämäriä sisältä, mutta tää on todella valoisa, mutta tää on pelkkää ikkunaa tämä auto käytännössä. Ja valkoista penkkiä, niin tää on todella viihtyisä olla täällä. Ja saa tarvittaessa sitten pimeäksi nämä toimi kaikki nämä läpyskät. Mistä itse en tykkää näissä, niin täältä jää vähän tolleen valoa kajastamaan. Itse suunnittelin, että sehän pitäisi laittaa alumiinilistat tuohon, niin sais vielä oikein tosi pimeäksi, mutta kyllä tää hämäräksi tulee näilläkin hommilla. Mutta jos on asuntoauto hakuisessa, niin kannattaa vähintään tulla potkimaan renkaita. Saa hyvä verrokin tästä sitten, että kun näitä on tämän vuoden autoja halvemmallakin myynnissä, niin mistä sitä hintaa sitten tulee näihin. Ja tosiaan kaikki toimii nämä laitteet, mitä täällä on täällä autossa. Ja täällä ei oikein ole mikään rikki. Tämä on tosi nätti auto. Kannattaa tulla kahtomaan.